Nyt on live-treidattu ja eiköhän palata normaalin Traders Clubin pariin. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja meikä Manteli taas jälleen kerran ihan normaalin tapaan keskustellaan markkinoista ja sitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime viikolla, kun oltiin live-treidauksessa ja 200 jakson huumassa, niin siellä nyt ei varsinaisesti ehkä sellaista niinku markkinakatsausta ehkä tullut tehtyä sen kummemmin. Totta kai kyseli, että mitä te nyt haette sieltä markkinoilta just tällä hetkellä. Ja ne oli lähinnä semmoisia niin kuin maksimissaan parin tunnin treidejä, että siinä ehkä se isompi kuva jäi vähän vähemmällä. Niin tänään varmaan voidaan katsoa taas ihan normaalisti markkinakatsausta ja pörssit nyt tosiaan, että mitä siellä indeksissä oikein tapahtuu tällä hetkellä. Näin tehdään, eli eikö aloiteta tuolta graafien puolelta. Eli SP500 ja päivägraafit. Ja kiva nähdä, että nyt kun ollaan tässä 2 viikkoa menty ilman tätä normaalia pörssit nyt osiota, niin eipä tässä oikeastaan pörssi sillä lailla liikkunut viimeisen 2 viikon aikana. Että tossa kun on ollut silloin 2 viikon takainen kuvauspäivä, niin ei se hinta oikeastaan siitä ole. Vähän ehkä käytiin ylempänä, mutta nyt ollaan takaisin aika lailla samalla tasolla. Joo, tosiaankin markkina näyttää aika vahvalta, että ei saa edelleenkään minkäänlaista isompaa korjausliikettä alaspäin, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että se tekninen kuva jopa paranee sitä myötä, kun nämä liukuvat keskiarvot tässä kääntyy ja alkaa nousemaan ylöspäin ja lähestyy hintaa, että yleensä nämä vahvimmat liikkeet tosiaan ei ota vahvoja korjausliikkeitä ja siinä vaiheessa, kun tämä 20 ottaa ton hinnan kiinni, niin se enemmänkin pompauttaa sen sitten taas uusiin huippuihin ja jatkaa sitä momentumia ja sitä liikettä ylöspäin, eli kuva näyttää teknisesti aika hyvältä tällä hetkellä kaikissa indekseissä, ja ehkä tämä viimeisen parin viikon juttu on ollut etenkin se, että toi sektorirotaatio on hieman tapahtunut tuossa niinku taustalla, eli ne aikaisemmin heikot sektorit on alkanut sitten yliperformoimaan jopa näitä pääindeksejä. Et jos katsotaan niitä aiemmin heikkoja, eli se Russell 2000 pienyhtiöt, niin täällä tämä nousu taas on jatkunut tässä viimeisen 2 viikon aikana. Eli tämä tekninen kuva on muuttunut huomattavasti paremman näköiseksi täällä, että täällä hetken aikaa saatiin vastusta tästä 200 liukuvasta keskiarvosta, mutta nyt tultiin aika vahvasti siitä jo läpi, ja täälläkin taas mitä pidemmälle mennään, niin tämä tekninen kuva paranee, koska nämä liukuvat keskiarvot nopeita vauhtia täältä tulee nousemaan tästä 200 liukuvan keskiarvon läpi, mikä muuttaa sitä teknistä kuvaa selkeästi paremmaksi. Ja se toinen, mitä me ollaan kanssa seurattu ja puhuttu, se ARK ETF, joka vielä jossain määrin niin kuin jäljitteli sitä IT-kuplan jälkeistä karhumarkkinaa, ja me käytiin läpi sitä, että siinä on niin kuin mahdollisuus, että se voisi jatkua vielä samanlaisena se kuvio, mitä se piirsi, jos se olisi tämän pompun jälkeen jatkanut vielä sitä laskua alaspäin. Nyt voi niin kuin ensimmäistä kertaa sanoa, että tämä on niin kuin selkeästi erkaantunut siitä sen 1950-luvun jälkeisen pisimmän karhumarkkinan siitä kuviosta ja sapluunasta, jossa se olisi jatkanut ikään kuin laskua vielä uusiin pohjiin ja tuonne ensi vuoden maaliskuuhun asti, mutta nyt se on selkeästi niin kuin kääntynyt ylöspäin ja muodostanut korkeamman pohjan kuin minkä se muodosti tuolla vuodenvaihteessa 2022-2023, ja nyt ennemminkin hätyttelee jo näitä tämän vuoden huippuja ja alkaisi muodostamaan sitten tämmöistä korkeampia pohjia, korkeampia huippuja näyttävää kuviota, ja samaan aikaan kun 200 liukuvaa alkaa kääntymään nousevaksi ja liukuvat keskiarvot nousee täältä alta, eli tämä niin kuin heikoinkin osuus tuosta markkinasta alkaa näyttää niin kuin virkoamisen merkkejä. Sama juttu vielä tuolla pankkipuolella, se oli se yksi, joka aiheutti pientä huolta, että jos se pankkien lasku nyt tuossa jatkuu, niin se voi kieliä siitä, että jotain ongelmia on, mutta tämäkin niin kuin barometri niistä niin kuin ongelmista on kääntynyt positiivisen puolelle, ja tämä on ollut aika hurjan vahva oikeastaan tämä pankkisektori täältä pohjasta, missä indeksitkin pohjas samaan aikaan, niin sieltä ollaan noustu vahvasti jo 200 liukuvan keskiarvon päälle, ja täälläkin ollaan lähempänä näitä vuoden huippuja, että tämäkin niin kuin on poistunut, että kaikista niin kuin nämä heikoimmatkin pankit, jopa jos katsotaan niitä, mitä me käytiin silloin läpi, niin Citigroup, tämäkin näyttää jo huomattavasti paljon paremmalta, että ei ole mitään niin kuin akuuttia riskiä tai ongelmaa niin kuin tämänkään mukaan tuolla markkinoilla, että jotenkin niin kuin tuntuu, että tämä nousun laajuus nyt niin kuin luo ehkä niin kuin ennemminkin vakautta tähän tilanteeseen, ja kun hetken aikaan indekseissä nähdään tämmöistä sivuttaisliikettä, niin tämä koko markkina on niin kuin paljon vakaammalla pohjalla jatkamaan sitä nousua tuossa ensi vuoden puolella. Eli rapakon takana ainakin porskutetaan ihan kovaa tahtia ylöspäin, mutta mitä sitten Euroopassa tai Helsingissä, meneekö siellä yhtä hyvin?
Tällä hetkellä menee aika nätisti kyllä kaikkialla oikeastaan. Tässä näkee Saksan, joka lähentelee näitä kaikkien aikojen huippuja, jotka myös tehtiin tuossa aikaisemmin tänä vuonna. Eli jos kelataan tuonne vähän taaksepäin, niin tälläkin hetkellä mennään siis korkeammalla kuin mistä se karhumarkkina alkoi silloin 21 syksyllä 22 vaihteessa. Eli nousu on laajamittaista ja vahvaa täällä Euroopankin puolella. Tosiaan tämä meidän oma pörssi Helsingissä, niin se on ollut se heikko lenkki Euroopassa tänä vuonna. Ja täällä tosiaankin tämä kurssikehitys ei ole vielä niin nätin näköistä noin niin kuin teknisesti. Eli mennään vielä tuon laskevan 200 liukuvan keskiarvon alapuolella, mutta kuitenkin prosentuaalisesti tuolta pohjista ehdittiin nousemaan kuitenkin jo aika nätisti päälle 10%, tuommoinen 11 noin tarkkaan ottaen, eli kyllä tämäkin niin kuin näyttää jo hieman paremmalta, mutta vähän tässä on vielä hommia ennen kuin tämä teknisesti alkaa näyttää siltä, että tämä olisi vahvemmassa ja pitkäjänteisemmässä nousutrendissä, mutta eiköhän tuo Helsinkikin jatka nousuaan, jos noin muut maailman indeksit jatkaa omaa käynnissä olevaa trendiään. Euriborihan taisi pudota tässä aika hyvin nyt viime päivien aikana alaspäin ja se taisi olla jo alle 3,8%, niin miten nämä jenkkivaltion korot on käyttäytynyt? Niitähän me ollaan täällä Traders Clubissa ennenkin seurattu. Joo, tässä on ehkä niin kuin tärkein syy siihen, että minkä takia se markkina kääntyi silloin noin kuukausi sitten siitä korjausliikkeestä ylöspäin on se, että nämä jenkkikoroissa saatiin se huippu ja ne on kääntynyt aika poikkeuksellisenkin vahvaan laskuun. Että jos toi oli tosi vahvaa toi nousu noissa koroissa, niin se on ollut kyllä niin kuin tosi vahvaa, että tuot yli 5% tultiin jo tuohon alle 4,2 käytiin jo hetkellisesti tuolla. Eli ton kokoinen korkoliike on kyllä niin kuin ihan massiivinen ja joinain vuosina toi saattaa olla niin koko vuoden range käytännössä ton kokoinen liike, mikä nyt ollaan nähty tässä noin kuukauden aikana. Tämä on selkeästi ollut niin kuin se niin kuin isoin syy, mistä markkina on ollut niin kuin huojentunut ja toki tähän liittyy myös niin kuin se, että inflaatiopelot on niin kuin laantunut ja odotukset keskuspankkien koron laskuista on tullut lähemmäksi ja voimistunut, eli siihen liittyy tuommoisia tekijöitä, mutta tosiaankin niin kuin, tämä on niin kuin tärkeimpiä syitä siihen, että miksi nyt ollaan noustu, enkä näe, että mitenkään niin kuin heikkona merkkinä, että ennemminkin tämä alkaa kuvastamaan vaan sitä, että ne koronlaskut on hyvinkin lähellä ja se inflaatio-ongelma on poistunut, eikä ole mitään syytä, minkä takia keskuspankit ei voi silloin laskea korkoja, koska ne on ollut korkealla pelkästään sen takia, että meillä on ollut inflaatio-ongelmaa. Tässähän saadaan vähän nyt pelivaraa, että joskus silloin kun oltiin tuossa vähän korkeammalla ja sitä just uumoiltiinkin, että nyt kun korot on näin korkealla, niin varmasti Excelöijät on Excelöineet tämän tyyppiset 5 pinnan korot jo valmiiksi sinne omiin kaavioihinsa, että nyt kun ollaan laskettu tuonne noin 4,2, niin tässä on selkeästi matkaa kumminkin takaisin tuonne 5 pinnaan, eli meillä on ehkä siinä mielessä osakemarkkinoilla vähän pelivaraa, että vaikka korot nyt käväsisi takaisin vaikka 4,5 tai jopa lähellä 5, niin mä en usko, että se ainakaan ihan hirveästi enää sitten tuohon osakemarkkinaan vaikuttaa, koska se on jo periaatteessa hinnoiteltuna siellä silloin aikaisemmin. Joo, uskon samalla tavalla, että oikeastaan niin kuin se pelko tuolla osakemarkkinoilla näistä korkeammista koroista alkoi vasta tässä vaiheessa, kun rikottiin noin vuoden 2022 huiput ja alettiin tekemään näitä uusia vuoden 2023 huippuja tässä 4,3% yläpuolella. Että tässä on niin kuin se vaihe, kun tuo osakemarkkina oikeasti alkoi laskemaan, oli se pelko siitä, että mihin asti nämä korot nouseekaan. Että se, että nyt noustaan vähän ja korjataan ikään kuin ylöspäin, niin en näe, että sillä on mitenkään erityisen vahvaa vaikutusta tuonne osakemarkkinoille. Ainoastaan siinä vaiheessa, jos uudestaan aletaan taas lähestymään tätä 5%, niin se aiheuttaisi jonkunlaista värinää tuonne osakemarkkinan puolelle myös. No sitten Bitcoin. Silloin kun live-treidauksessa oltiin, niin ainakin Larin kanssa muistan puineeni vähän Bitcoinin hintakehitystä. Ja siinä oli toi 38 tonnia nyt oli toi taso, että hinta oli hakannut siihen pitkään ja eikä ollut siitä päässyt läpi. Mutta nyt sitten viime päivinä taas, niin siitä kun se breikkasi ylöspäin, niin nousu ollut taas aika rajua. Et lähti vähän niin kuin tikka masalasta ja just sillä niin kuin odotettiinkin siellä live-treidauksen puolella. Joo, täältä näyttää tuommoinen mahdollisimman vahva nousutrendi, että toi 20 EMA on yleensä semmoinen hyvä paikka noissa vahvimmissa nousutrendeissä ostaa, että se ei niin kuin vaan sitä isompaa korjausliikettä suostu ottamaan ja sitten sen jälkeen, kun joku tietty taso vihdoinkin rikkoutuu ylöspäin, niin sen jälkeen se liike on taas vahva siihen suuntaan, kunnes sitten muodostetaan seuraava tämmöinen bull flagi tai muu tämmöinen konsolidaatiokuvio. Eli tämäkin näyttää ihan supervahvalta ja nyt kun päästiin tuonne 40 000 päälle jo, niin siellä ei niinku semmoista ihan niinku supermerkittävää vastusta enää ole, että alkaa tosiaankin
näyttää koko ajan vaan paremmalta ja paremmalta tämä Bitcoin myös teknisesti. Et toki tässä ollaan niin kuin totuttu ja historiassa nähty, että tässä voi hyvinkin tulla semmoisia yli 10% korjausliikkeitä välillä ja semmoinen on ihan kiva, että pääsisi itsekin tähän kyytiin, koska ei ole vaan tullut semmoista korjausliikettä, mitä olisi uskaltanut lähteä vielä ostaa. Että käytännössä niin kuin voi sanoa, että olisi pitänyt ostaa näitä niin kuin isoja kynttilöitä, mutta tuntuu siltä, että tässä tuli aina niin kuin yksi tämmöinen iso korjausliikekynttilä yhden päivän se kesti ja seuraavana päivänä olikin niitä ostajia jo tosi paljon. Että kyllä tämä on ollut niin kuin todella vahva ja ennemminkin tämä Bitcoini vaan kieli siitä, tai siitä markkinaympäristössä, mikä tällä hetkellä on näille eri riskiasseteille, että koska niin kuin näinkin riskinen kuin Bitcoin nousee näin vahvasti ja on noussut selkeäseen niin kuin nousumarkkinaan, niin tämä ennemminkin vaan säteilee positiivisesti tuonne niin kuin kaikkiin muihin omaisuusluokkiin. Niin käytiin toi ARKki kanssa läpi, niin prosentuaalisesti se nousu, minkä toi ARK ETF tuolta niin kuin kuukauden aikana tuolta pohjilta on ottanut, nämä on ihan niin kuin super maksimaalisen vahvoja nämä liikkeet, että toi on 45% tuossa niin kuin, taitaa olla vähän yli kuukauden aikana, minkä toi on noussut. Eli osakkeissa tuommoinen nousu niin on kyllä niin kuin ennemminkin merkki sitä vahvuudesta, ei mistään muusta. Hyvä varmaan myös mainostaa tässä vaiheessa, että ensi viikolla meillä on täällä vieras, joka ei ole Traders Clubissa ennen ollut puhumassa Bitcoinista, niin saadaan seuraavan vuoden, olikohan 3 tämmöistä kovaa ajuria, mitkä saattaa vaikuttaa Bitcoinin hintaan nyt seuraavan vuoden aikana, niin kannattaa ehdottomasti myös sitten ensi viikolla tulla tiirailemaan, että mitä meillä silloin on sanottavana. No sitten slaidinivaskan pari, ja tässä meillä heti ensimmäisenä on nyt sitten sijoittajasentimentti, ja on se vaan kummaa, että sitten kun hinta rupeaa vihertää, niin se alkaa se sentimenttikin vihertää. Et silloin reilu kuukausi sitten, kun tuntui, että kaikki on aivan perseestä, sentimenttikin oli täysin punainen, mutta tällä hetkellä niin ilmeisesti aika härkästä jengiä kumminkin liikkeellä, ainakin Jenkeissä. Tosiaankin se äärimmäinen pessimistisyys, mikä oli tuossa vielä vallalla noin kuukausi sitten, niin on aika katoavaksi luonnonvaraksi kääntynyt. Ja tosiaankin toi alle 20% karhuja, eli odottaa kurssien laskevan seuraavan 6 kuukauden aikana. Se on alhaisin lukema vuoden 2018 jälkeen. Eli tämä kääntyi niin kuin ihan päälaelleen hyvin lyhyessä ajassa tämän supervahvan nousun seurauksena. Eli nyt ollaan jo siellä toisessa ääripäässä, mikä toisaalta sekin vähän soittaa hälytyskelloja. Et silloin kun ollaan näin vahvasti kallellaan suuntaan tai toiseen, niin silloin saatetaan olla lähempänä semmoista niin kuin vähintäänkin pientä korjausliikettä, sivuttaisliikettä tai välillä voi johtaa niin kuin isompakin korjausliikkeisiin. Näissä yliostetuissa tilanteissa tai ylioptimismin vallitessa se optimismi saattaa kestää pidempäänkin ja saattaa nousta niin kuin jonkun aikaa sen jälkeen vasta sen optimismin muuttuessa vielä optimistisempaan suuntaan nähdään sitten se korjausliike vasta. Et yleensä noissa pohjissa on helpompi ajoittaa sen ylimyydyn tai ylipessimistisen tilanteen suhteen sitä, koska kuitenkin osakemarkkina nousee 80% ajasta. Ne on harvinaisempia nämä tämmöiset vahvat laskut ja tämmöiset superylimyydyt ja pessimistiset tilanteet tuolla markkinoilla. Etenkin silloin, kun ne tapahtuu nousumarkkinan aikana, niin ne on niin kuin paljon helpompi ajoittaa kuin että missä se semmoinen niin kuin korjausliike tai sen hetkinen väliaikainen huippu löytyy. Mutta tämä on niin kuin yksi varoitussignaali kuitenkin siihen, että nyt sitä optimismia on taas vähän liikaa ilmassa ja niin kuin kannattaa varautua siihen, että noi osakekurssit ei välttämättä ainakaan niin kuin jatka raketointia tästä, vaikka ne saattaa valuukin ylöspäin. Mä en itse niin kuin uskalla joulukuuta vastaan hirveästi bettaa, niin kuin kohta nähdään tilastojen kautta, että minkä takia joulukuuta vastaan ei kannata hirveästi veikata. Mutta kyllä nämä on niin kuin yleensä ollut hyviä niin kuin nämä ääriarvot, niin kuin tästä näkee, että mä merkkasin tuohon kuvaan, että mikä on ollut tämä viimeisen 12 kuukauden niin kuin negatiivisin maksimi, eli me nähtiin silloin tuolla joulukuussa 2022, ja silloin kun nähtiin viimeisen 12 kuukauden toi yli optimistisin tilanne, niin oltiin viikon päässä sit huipusta tuolla heinäkuussa,
ja sitten tämä tämän vuoden pessimistisen paikka löytyy taas täältä ihan pohjilta. Et siinä mielessä nämä niin kuin osuu aika hyvin tänne, ja nyt ollaan tosiaankin semmoisissa lukemissa, että niin kuin varoituskellojen täytyy soida, mutta se härkien osuus on vielä hieman matalampi kuin silloin heinäkuussa, vaikka se pessimistien osuus on kuitenkin matalampi kuin aikaisemmin, että siellä on siinä neutraalissa kolumnissa on sitten hieman enemmän porukkaa tällä hetkellä. Mutta kuitenkin siinä mielessä tärkeä huomio, että ei nyt ainakaan kannata ehkä odottaa semmoista, että me noustaan tässä 10% vielä seuraavan kuukauden aikana, koska nyt ollaan näin optimistisissa tunnelmissa tuolla markkinalla jo. Ja minkä takia ei tosiaankaan kannata hirveästi odottaa sitä laskuakaan, on se, että nämä joulukuut on niin kuin vahvimpia kuukausia, mitä vuodesta löytyy. Että jos katsotaan, että kuinka usein joulukuut päättää korkeammalle, niin se on 74% kerroista, eli se on kaikista vahvin näistä kuukausista, eli useimmiten joulukuu päätyy kuitenkin niin plussan puolelle. Et siinä mielessä niin kuin tilastollisesti ajatellen tämä on niin kuin huonoin aika odottaa isompaa kurssilaskua justissa joulukuussa, vaikka toki niinkin voi käydä, mutta vielä tämmöisen niin kuin vahvana vuonna se on jokseenkin epätodennäköisempää. Et mä ennemminkin ottaisin niin kuin tämän joulukuun tässä, jos me vielä jatketaan tästä pikkasen niin kuin ylemmäs, optimismi vielä kasvaa, niin sen jälkeen siinä vuodenvaihteessa voi olla sitten se paikka odottaa sitä kurssilaskua ja ehkä ottaa jotain niin kuin shorttitradeikin tuonne markkinalle, että se voi olla ihan mielenkiintoinen paikka. Ja muutenkin nyt, jos miettii sitä, että ollaan tuolla indekseissä tosi korkealla, osa indekseissä on käytännössä all time highissa, Jenkeissä Dow Jones on about all time highissa, DAX on all time highissa, SP500, Nasdaq ihan 2% päässä all time highista. Moni voi ajatella, että okei, nyt ollaan noustu niin paljon, että ei hitsi, että eihän tämä nousu nyt voi jatkuu. Mutta jos katsotaan vielä tästä semmoista tilastoa, että onko hyvä aika ostaa silloin, kun ollaan siellä all time highissa vai minä muuna päivänä tahansa. Tässä itse asiassa nähdään, että 1, 3 ja 5 vuoden aikavälillä se all time highissa ostaminen tuottaa paremman lopputuloksen kuin minä muuna tahansa päivänä ostaminen. Eli se, että kurssit on noussut, ei tarkoita sitä, että niiden kuuluu laskea. Et moni tuntuu niin kuin hieman pessimistisesti suhtautuvan tällä hetkellä tuohon osakemarkkinaan ja siihen nousuun, mutta mä itse otan sen ennemminkin merkkinä vahvuudesta ja ajattelen, että markkina näkee tulevaisuuden optimistisin silmin, että tästä lähdetään näistä, niin kuin, etenkin jos globaalisti ajatellaan, Eurooppa ajatellaan, joka on taantumassa, niin lähdetään ennemminkin uuteen nousuun täältä pohjalta. Ja Jenkeissäkin niin kuin pikkuhiljaa ne kaikki sektorit on käynyt jonkunlaisen rotaation minitaantuman läpi siellä, ja teollisuuskin Jenkeissä, joka on ollut jonkunlaisessa taantumassa, niin lähtee ennemmin nousuun sieltä, kun nyt romahdetaan syvemmälle ja mennään jonkunlaiseen taantumaan. Taantumahan nyt on odotettu jo pidemmän tovin tässä, ja periaatteessa niiden korkeimpien korkojenhan pitäisi ajaa se talous taantumaan, tai ainakin hidastaa sitä, niin onko nyt näin käynyt? Niiden korkeampien korkojen piti aiheuttaa se taantuma, mutta nyt jos alkaa niin kuin tarkastelemaan niin kotitalouksien ja yrityksien puolelta, niin korkeammat korot ei ole vaikuttanut ihan niin, kun ollaan luultu. Ja nimenomaan kotitalouksistahan me ollaan puhuttu jo useamman kerran, että ne on sidottu niihin kiinteisiin korkoihin, pitkiin laina-aikoihin, sen takia ne nopeasti nousseet korot ei ole vaikuttanut sinne kotitalouksiin, eikä ne oikeastaan ole vaikuttanut tuonne yritystenkään puolelle. Että tällä slaidilla tosiaankin näkee sen nettokorkokustannuksen. Eli tässä on hyvä huomioida taas tämä nettoajattelu. Että me voidaan katsoa graafia, missä me nähdään, että kuinka paljon ne korkokustannukset on noussut, ja ne on noussut jonkun verran. Mutta samaan aikaan pitää ottaa huomioon se, että kuinka paljon mahdollisesti korkotuotot on kasvanut. Ja monilla firmoilla, joilla menee hyvin, niillä on vahvat kassat, ja ne firmat ei ole tyhmiä. Ne ei pidä niitä pankkitilillä niitä rahoja, vaan ne laittaa ne näihin lyhyisiin korkoihin kiinni, ja lyhyistä koroista Jenkeissä tällä hetkellä saa yli 5% vuosituoton. Eli yritysten korkotuotot on myös noussut vahvasti, kun oli aikaisemmin käytännössä nollassa. Nyt yritykset saa sitä 5%, mutta samaan aikaan, koska tuo korkojen nousu on ollut niin nopeata, yrityksen laina-ajat taas on pitkiä. Eli silloin kun oltiin nollakoroissa, yritykset tekee järkeviä päätöksiä, eli ottaa silloin pidempiä lainoja, rullaa niitä niin kuin lähellä erääntymistä olevia lainoja pidemmälle, kun raha on niin halpaa. Silloin vuonna 2021, kun kaikki raha oli halpaa, niin silloinhan osa noista parhaan luottoluokituksen firmoista sai rahaa myös miinuskoroilla samalla tavalla kuin valtiot sai. Eli nämä firmat on niin kuin ottanut pitkällä laina-ajalla tuommoisia hyvin edullisia lainoja heille, ja nyt taas niin kuin tämä tuottopuoli, niin tässä kun hallinnoidaan sitä olemassa olevaa kassaa, niin ne on aina niissä lyhyissä koroissa. Eli käytännössä tämä niin kuin korkojen nopea
nopea nousu, niin se on nostanut nopeasti niitä korkotuottoja, mutta sitten ne korkokustannukset nousee niin kuin hyvinkin pitkällä aikavälillä, kuten ollaan aikaisemmin katsottu, että menee sinne vuoteen 2030 asti ennen kuin, niin kuin merkittävä osa näistä lainoista on erääntynyt ja ne on pitänyt uudella korolla sitten uudelleen rahoittaa, jos ylipäätänsä päädytään sen lainan uudelleen ottamiseen. Eli tämä lopputulos on ollut tosi mielenkiintoinen. Itse asiassa yritysten korkokulut on laskeneet tämän seurauksena, kuten tässä graafissa näkyy sitten niin kuin nettona näiden summa, eli ollaan selkeästi niin kuin matalammissa korkokustannuksissa, ja tämä on vaan niin kuin positiivinen tekijä ollut noin niin kuin kokonaisuutena tarkasteltuna. Ja tässä pitää ottaa huomioon se, että millä yrityksillä on niitä kassoja, joista saa tuottoja, ja millä yrityksellä ei ole niitä kassoja. Et tässä kanssa niin kun tulee yksi niistä syistä, minkä takia nuo kaikista suurimmat yhtiöt, Applet ja muut, joilla on valtavia kassoja, on pärjännyt niin hyvin. Eli niille tulee vahvasti niin kun tuottoja sitä kautta, kun taas näille firmoille, jotka ei ole niin kassavirta positiivisia vielä, jotka on riippuvaisia lainoituksesta ja uudesta rahasta, eli ne pienyhtiöt, jotka on pärjännyt tosi heikosti tuolla, niin niille se on ollut kustannus, mutta kun katsotaan sitä kokonaisuutta, niin nämä massiiviset isot firmat myös hieman peittää alleen sitä niin kuin sen yksittäisen pienemmän yhtiön niin kuin velkataakan kasvua. Mutta kokonaisvaikutuksen kannalta, jos tarkastellaan vain koko SP500-indeksiä sinällänsä, niin nähdään, että korkeammat korot ei ole johtanut siihen, että yrityksille menisi yhtään huonommin, vaan ne on ennemminkin parantanut yritysten tilannetta, ainakin näin lyhyellä aikavälillä. No sitten inflaatio. Se piru vielä kuritti maailmaa pari vuotta tuossa noin, mutta nyt itsenäisyyspäivän kunniaksi niin Suomeenkin hyviä uutisia. Inflaatio Suomessakin jo alle 1%, eli selkeästi alle EKP-tavoitteen. Joo, se on se hyvä uutinen. Se huono uutinen on sitten, että tämä ennemminkin alkaa vaikuttaa deflaatiovaralta nyt, kun ollaan kiristetty liian kovaa. Mutta ollaan nyt positiivisen puolella näin niin kuin itsenäisyyspäivän kunniaksi tässä ja ollaan tyytyväisiä siitä, että se nopea hintojen nousu on ainakin täysin pysähtynyt tällä hetkellä ja ollaan alle 1%. Tarkka luku oli 0,74% on hinnat noussut tuon inflaatiokorin mukaisesti laskettuna tuolta vuoden takaa. Ja ehkä huomionarvoista se, että se kuukausitason luku, eli marraskuussa hinnat laski itse asiassa tuon melkein 0,5%, eli se hintojen nousu on kääntynyt hintojen laskuun, mikä on hieman huolestuttavaa siis kyllä, että kun taloudessa menee huonosti ja hinnat laskee, niin jos se joudutaan semmoiseen deflaatiokierteeseen, niin se on taloustieteessä ikään kuin se kaikista heikoin paikka, että ollaan deflatorisessa taantumassa molemmissa yhtä aikaa. Eli tässä on kyllä käynyt vähän niin kuin me ollaan täällä uumoiltu, eli kiristettiin liian nopeasti, liian paljon ja nyt ollaan jo niin kuin liian pitkään oltu siellä liian korkealla. Että nämä hinnat nyt laskee, talous taantuu etenkin Euroopassa tällä hetkellä ja tämä osuu etenkin Suomeen, niin kuin ollaan puhuttu aikaisemmin, vielä vahvemmin ja sitten tämä kuluttajahintojen kehitys näkyy täällä Suomessa jo ehkä niin kuin aikaisemmin kuin mitä tuolla Euroopassa, vaikka sielläkin se on käytännössä niin kuin samantyylisesti romahtanut jo itse asiassa yli 10 se Euroopan inflaatio tuohon ihan vähän yli 2, eli ollaan käytännössä siellä EKP:n tavoitteessa ja tässä niin kuin pitäisi olla sillä tavalla proaktiivinen ja ajatella sinne, että minne tämä kehitys on menossa, ei se, että katsotaan nyt, että jos se laskee sinne 2, koska sitten on liian myöhäistä alkaa keventämään sitä rahapolitiikkaa, kun ollaankin jo matkalla niin kuin suoraan lattiasta läpi sen inflaatiokehityksen kanssa ja mennään sinne deflaation puolelle. No lähtökohtaisestihan deflaatio ei ole hirveän hyvä osakemarkkinoille, että jos raha on arvokkaampaa huomenna kuin mitä se on tänään, ja jos vedetään mutkat suoriksi, niin sä saat vähän niin kuin takuutuottoa sille rahalle sitten huomenna sillä, että sä vaan pidät sen siellä sukan varressa, etkä vaikka nyt sitten jossain osakkeissa, niin missä vaiheessa deflaatio alkaa olemaan vaarallista osakemarkkinoille? Tuossa graafissakin näkyy, että tuossa on pari kertaa dipattu tuonne nolla-alapuolelle, eli ollaan teknisesti ottaen deflaation puolella, mutta en muista nyt, että onko näissä nyt varsinaisesti tullut vielä mitään niin kuin osakekrässiä nyt ainakaan, että ehkä jotain pientä laskupätkää on ollut havaittavissa, mutta onko se tuossa niin kuin -1, -2 vai jopa alempana, missä se niin kuin oikea vaaravyöhyke sijaitsee sitten deflaation osalta? Niin se voi miettiä tuolle rahan hinnan kautta myös, mutta ehkä mä ajattelisin tälleen niin kuin kansantajuisemmin vielä sen, että jos kotitalous ajattelee tai yritys ajattelee investointien suhteen, että ne hankinnat tai investoinnit saadaan halvemmalla ehkä parin kuukauden tai vuoden päästä, niin silloin lykätään niitä hankintoja, jotka aiheuttaa sitä niin kuin hallaa talouteen tietysti, jos se taloudellista toimeliaisuutta siirretään sen inflaatio-deflaatiokehityksen takia eteenpäin. Et varmasti nyt kun tullaan tämmöistä niin kuin nopean hinnannousun
aikakaudesta niin kuin tähän nollaan, niin se vaatisi sitä, että ollaan jonkun aikaa siellä deflaation puolella ja ollaan niin kuin useampia prosentteja siellä, jotta se alkaa se niin kuin yleinenkin keskustelu siitä, että nyt kannattaa olla ostamatta, koska ne saa halvemmalla tulevaisuudessa. Silloin niin kuin se lähtee se varsinainen sykli vasta siitä käyntiin ja se niin kuin deflaatiokierre. Että ei missään nimessä olla vielä, mutta niin kuin tämä nykyinen liian korkea ohjauskorko luo mahdollisuuden sille kierteelle, jos sitä ei katkaista tarpeeksi ajoissa, ja nyt aleta puhumaan niistä korkojen laskuista, ja ne korkojen laskut aloitetaan mahdollisimman pian. Eli periaatteessa ei se, että kuinka alas mennään, vaan se, että kuinka pitkään siellä ollaan siellä miinuksen puolella. Jos on vaikea sanoa, että mikä se absoluuttinen raja olisi, mutta ehkä just niin kuin, jos miettii sen sitä kautta vaan, että milloin yleisesti aletaan mieltämään, että hankinnat ja investoinnit voi suorittaa halvemmalla tulevaisuudessa, jos niitä lykkää. Ja silloin kun meillä oli raju inflaatiota, niin musta tuntuu, että iltapäivälehdissä saatettiin ehkä vähän revitelläkin niillä korkeilla inflaation luvuilla ja sillä, että kuinka tämä on huono asia. Ja nyt sitten jos mennään deflaation puolelle, niin mä näen jo ne otsikot, kun siellä on iltapäivälehdissä, että osta nämä 5 asiaa vasta vuoden päästä, niin saat ne halvemmalla. Ja tämä on just se syy, minkä takia me ei saada joutua tuohon tilanteeseen, että me mahdollistetaan medialle tämän asian rummuttaminen, jolloin se itsestään niin kuin ruokkii tuota kierrettä ja niin kuin saa ihmiset ehkä ajattelemaan näin, että sitä hankintoja kannattaa siirtää tulevaisuuteen. Et sen takia keskuspankin pitäisi olla nyt taas todella hereillä tässä hetkessä, eikä tehdä niitä virheitä, mitä tässä ollaan taas viimeiset pari vuotta tehty. Eli nyt tarvitaan sitä proaktiivisuutta, jotta ei luoda uutta ongelmaa, joka saattaa olla vielä vakavampi kuin tuo inflaatio-ongelma. Mutta valon pilkahduksena tässä ehkä se, että nyt just viime viikolla niin sekä Yhdysvalloissa että Euroopassa niin keskuspankkiirit on nostaneet jo sen, että ehkä niitä korkoja voitaisiin alkaa laskea. Kyllä, ja markkinat alkaa hinnoittelemaan sitä enenevässä määrin tonne, eli ne koronlaskuodotukset on myös tullut lähemmäksi, eli nyt näyttää siltä, että EKP saattaisi laskea jo ykköskvartaalissa. Itse kun katsoin tässä ennen jakson nauhoituksia, niin Jenkeissäkin se maaliskuun koronlasku näytti jo todennäköisemmältä kuin se, että se tapahtuisi vasta toukokuussa seuraavassa kokouksessa. Eli ne tulee nyt koko ajan lähemmäs, ja toki jos inflaatiodata sen sallii, ne saattaa vieläkin tuosta aikaistua, mutta anyways, tässä ollaan ihan parin kuukauden päässä koronlaskuista Atlantin molemmilla puolin, mikä on taas niin kuin varmasti aika yllättävää siihen tilanteeseen nähden, missä oltiin vaikka 3 kuukautta sitten, kun keskuspankki sanoi, että tulee nostamaan vielä ohjauskorkoja ja joulukuun kokouksessa Fedi niin kuin suoraan sanoi näin vielä 3 kuukautta sitten. Eli nopeasti nämä tilanteet muuttuu ja kyllä niin kuin osakemarkkina siihenkin on reagoinut. Eli nämä koronlaskut ja matalampi korkotaso totta kai on osakkeelle hyvä. Ja nyt kun me ollaan käytännössä nähty niin kuin nousevia korkoja 1,5 vuotta, mitkä on ollut huonoja osakkeiden kannalta, niin nyt jos vihdoinkin se huippu ollaan saavutettu ja mennään matalampiin korkoihin, vielä kun samaan aikaan Jenkeissä nämä korkeammat korot ei ole aiheuttanut sitä taantumaa monesta syystä johtuen, mitä käytiin tuossa aikaisemmin myös, niin näistäkin saadaan ensi vuonna sitä positiivista momentumia tuonne osakemarkkinoille. Ja tähän huomioon liittyen niin voidaan katsoa myös globaaleja keskuspankkeja, joissa itse asiassa rahapolitiikan keventäminen on alkanut jo. Ja tästä grafiikasta näkyy tuo 3 kuukauden kumulatiivinen määrä, että kuinka moni keskuspankki globaalisti on keventänyt rahapolitiikkaansa. Ensi viikolla, kun puhutaan bitcoinia tarkemmin, niin ei katsota Jenkkien työpaikkatilastoja, ja mehän saadaan perjantaina nyt uudet luvut sieltä rapakon toiselta puolelta. Viimeksi oli 150 000 ja nyt odotetaan 180 000 uutta työpaikkaa. Mutta eikö tämä 180 tonnia, niin sehän on oikeastaan ihan tämmöistä niin kuin tervettä kasvua. Se olisi täysin normaali kasvu, jos jälleen saadaan tuommoiset niin kuin hyvät luvut, eli jälleen viittaisi siihen, että minkälaista hidastumista taloudessa tapahtuu. Että tässä tosiaankin niin kuin näkyy niin kuin hyvin, kun otetaan pikkasen pidemmältä aikaväliltä, että minkälaista tuo työmarkkinakehitys on ollut. Että tästä niin kuin voi vetää se johtopäätöksen, että tämä on ollut laskevaa, koska ollaan näistä huippuluvuista laskettu alaspäin, mutta niin ei välttämättä kannata tehdä, vaan kannattaa katsoa, että mikä se on niin kuin se normaali kehitys ennen koronaa, niin saa ehkä niin kuin sen käsityksen siitä, että minkälaisia noin kuukausitason luvut yleensä on. Niin kuin tuosta näkee, että jos katsoo toi 2015-2019 kehitystä, niin tuolla on itse asiassa niin kuin välillä niin kuin useitakin kuukausia, että mennään jopa tuonne alle 100 tonniin. Ja silti ollaan niin kuin vahvassa nousumarkkinassa, osakemarkkinoilla. Talous voi hyvin ja kasvaa, vaikka hetkittäin tulee tämmöisiä pieniä risahduksia tuohon kasvuun. Eli nyt nämä luvut, mitä me ollaan saatu tuossa viime kuukausina, niin on ollut niin kuin ihan ok, että me ei haluta nähdä missään nimessä, että ne painuisi tuon niin kuin 100 000 alapuolelle.
150 on ehkä niin kuin semmoinen, että sitten pitää alkaa seuraa tarkemmin, mutta nyt kun ollaan pyöritty jo niillä main, niin toki näitä seurataan niin kuin tarkasti tässä niin kuin joka kuukausi. Että se työmarkkinan heikkous on se, mikä vaaditaan, että se taantuma voisi ikinä tulla, ja sitä edelleenkään ei olla niin kuin nähty niin kuin sitä selkeää heikkoutta. Et silloin kun talous menee taantumaan, niin työpaikkojen määrä vähenee. Ei nouse niin kuin yli 100 000 tai 200 000, mitä me ollaan nyt nähty, että pitäisi eka niin kuin alkaa näkemään niitä alle 100 000 numeroita ja sen jälkeen niin kuin mennä kohti sitä nollaa ja sitten sinne miinukselle, niin silloin ollaan taantumassa. Ja siihen ei ole mitään merkkejä tällä hetkellä, ja jos se 180 tonnia nyt tulee tuosta marraskuulta, niin se vaan kertoo edelleenkin siitä niin kuin jenkkitalouden vahvuudesta, että katsotaan sitten pari viikon päästä, kun tehdään seuraava markkinakatsausta, että minkälaisiin lukuihin päädyttiin, mutta jos ne ei merkittävästi alita 180 tonnia, niin ei ole mitään huolen häivää. Tuo oli hyvä pointti toi, että kannattaa nimenomaan katsoa sitä ajanjaksoa ennen koronaa, koska korona aiheutti sellaisen shokin aika moneen asiaan. Mulla tulee ekana mieleen inflaatio. Siellä kun katsotaan yleensä sitten 12 kuukautta taaksepäin, niin me saadaan hyvin vääristyneitä lukuja varmaan aika monesta talouden eri indikaattorista just näistä koronan aiheuttamista jälkihässäköistä ja muista johtuen, niin sitten kun katsookin vähän sieltä taaempaa, niin näkee oikeastaan sen ison kuvan ja just sen, missä se semmoinen niin kuin hyvä baseline on ja se semmoinen keskiarvollinen tulos missä tahansa indikaattorissa. Kyllä, ehdottomasti. Ja tuolla netissä niin kuin vilisee semmoisia mun mielestä vääränlaisia kuvaajia, jotka ennemminkin laskee sitä heikkenemistä joltain tasolta. Nyt niin kuin ikään kuin se heikkeneminen on aivan selkeää tässä, jolloin jos se perustuu semmoiseen niin kuin epänormaalista tilanteesta normalisoitumiseen, mitä tässä nyt ollaan selkeästi nähty, niin se antaa väärän kuvan siihen ja helposti myös väärän tulkinnan siihen dataan, mitä tulkitaan. Et nimenomaan niin kuin, jos näitä nykynumeroita vertaa ennemminkin ihan niin kuin kaikessa, ei pelkästään työllisyystilastoissa, vaan muussakin talousdatassa siihen, mitä oli ennen koronaa, niin saadaan semmoinen niin kuin normaali taso, että missä kuuluu näiden numeroiden seilta suurin piirtein, jotka kertoo siitä, että edelleenkin ollaan ihan niin kuin terveessä taloustilanteessa ja siinä ehdottomasti ollaan tällä hetkellä. Ja sitten totta kai master slide, eli sun markkinanäkemys, ja se on oikeastaan niin kuin tiivistetty tähän slideen, mitä se tällä hetkellä just on. Aika vauhdikas seuraava viikko tiedossa. Meillä on työllisyystilastoja Jenkeistä. Perjantaina tulossa ensi tiistaina inflaatioluvut Jenkeistä. Keskiviikkona Fedin korkopäätös ja lehdistötilaisuus, mitä Powell siellä huuteleekaan, niin se saattaa heilauttaa markkinoita. Mutta sitten mun mielestä aika hauskana tämä sun osakemarkkinan näkemys tuon SP500 osalta, että se tekisi uuden ATH:n nyt vasta vuonna 2024, mutta se musta tuntuu, että markkina keulii vähän sen verran kovaa tällä hetkellä, että se voi olla, että se niin kuin tämän joulukuun aikana tulee jo tuo uusi ATH. Joo, tällä hetkellä näyttää siltä, että ainoa riski tässä ennusteessa on se, että se tapahtuukin jo vuonna 2023, eikä vasta 2024, niin kuin tähän master slidelle se on haarukoitu. Vaikka SP500 on aika lailla mennyt vaakaliitoa nyt tässä viimeiset 2 viikkoa, niin ainakin sun salkku näyttää liitävän niin kuin Finnair. Joo, tosiaankin Finnair on vieläkin salkussa ja siinä tosiaan se anti päättyi, eli ne osakesarjat yhdistyi ja ne toissijaiset merkintäoikeudetkin muuttui sitten osakkeiksi ja se osakkeen myyntipaine varmaan sitä kautta on nyt pikkuhiljaa loppumassa. Eli kaikki, jotka halusivat osaketta tuossa Annissa tai sai sitä edullisemmin noiden toissijaisten merkintäoikeuksien kautta, niin on ne pikavoitot voinut ottaa tuosta nytten. Et siinä mielessä uskoisin, että se pelkästään Annin aiheuttama myyntipaine on nyt päättynyt ja nyt nähdään sitten, että minne se osakkeen hinta tai Finnairin markkina-arvona ylipäätänsä niin tulee päätymään tässä. Et uskoisin, että tuossa on vielä potentiaalia nousta korkeammalle kuin missä tällä hetkellä ollaan ja tuossa on kuitenkin jonkun verran tuottoja kertynyt jo tuosta Finnairistakin. Ja siinä, missä SP500 on mennyt sivuttain, niin löytynyt kuitenkin jotain tuommoista, mikä on lähtenyt nousuun, eli otin tuolta tuommoisen kiinalaisen aurinkoenergiafirman. Noi cleantech-osakkeet ja ESG-ryhmä noin niin kuin ylipäätänsäkin on ollut aikamoisen myyntipaineen alla tässä syksyn aikana, ja sieltä alkaa niin kuin löytyä tuommoisia mielenkiintoisia sektoreita, jotka on ehkä vähän ylimyytyjäkin, ja niin kuin tämmöinen kuitenkin megatrendi cleantech, niin se kärsii ehkä vähän ylimitoitetustikin, että vähän sama, mikä siinä ARK ETF, siinä nähtiin kanssa niin kuin supervahva myyntipaine, ja nyt on niin kuin vahva pomppu, mihin se on lähtenyt, niin tuolla markkinoilla on nyt lähtenyt vähän niin kuin tolleen tasku kerrallaan näitä heikoimpia sektoreita kääntynyt semmoiseen vahvaan nousuun, ja nämä aurinkoenergiafirmat on yhtiä viimeisiä, jotka on kääntynyt, niin hyppäsin ainakin tuommoisen osakkeen kelkkaa tuosta kautta, mitä tolle treidille käy.
Että no ylipäätänsä toi salkkuhan on mennyt tuolla ihan nätisti portaittain ylöspäin, pieniä korjausliikkeitä, tämmöisiä bullflageja ottanut tuossa useamman ja sen jälkeen mennyt aina uusiin huippuihin. Toi kaikista korkein noteraus taisi olla 29% tuossa, että aletaan hätyttelemään niitä 30% vuosituoton rajoja, jotka tarkoittaa sitä, että tämä salkkuhan ei pärjää ollenkaan tuolle sun uraanisalkulle, jossa mennään jo tuolla 36%. Juu, toi sun 30%, se on ihan roskaa tommonen, että en mä tommosia kelpuuttaa samaa salkkua ollenkaan. Tuolla uraanin rintamalla, niin siellä on tullut positiivisia uutisia, ainakin Nigerissä, niin siellä se hässäkkä, mikä siellä nyt tuli sitten sotilasjuntan kanssa, niin se alkaa pikkuhiljaa ilmeisesti raukeamaan. Eli niin kuin Mikkokin täällä sanoi, että ne on ihan pikkujuttuja tuommoista vallankaappaukset. Vallankaappaukset on pikkujuttuja, että sen kun kököttää vaan kyydissä ja odottaa parempia aikoja, niin se näyttää ainakin tällä hetkellä käyvän, että se varmasti ajaa nyt ainakin niitä uraanifirmoja ylös, kuten tämä uraanisijoittajan lempilapsi GLO, Global Atomic, niin se ainakin, kellä on toimintaa siellä, niin se otti tuosta muistaakseni eilen just 10% nousu. Ja uraanin hinta ylipäätänsäkin on jatkanut siinä nousutrendissä, ja nyt taidetaan tehdä koko ajan vaan niitä uusia 10 vuoden huippuisia uraanin hinnassa. Joo, kyllä siellä ollaan yli 80 ja spottihinnassa, että silloin, jos nyt ihan väärin muistan, niin vielä tämän vuoden alussa tai alkupuolella oltiin vielä alle 50, eli sekin on tehnyt aikamoisen harppauksen tässä tämän vuoden aikana. Siinä kyydissä kelpaa istua sitten, mutta meillä on enää oikeastaan tuon ensi viikon Bitcoin-jakson jälkeen sitten yksi jakso tänä vuonna, mikä tarkoittaa sitä, että siinä voitaisiin alkaa kääntää katseita hieman siihen, että mitkä osakkeista voisi olla hyviä tammikuu rallisijoituksia, eli koetaan miettiä pari viikon päästä sellaisia. Hyvä. Eli pari jaksoa enää tänä vuonna tiedossa, ja se jouluviikolla tuleva jakso, niin se tulee poikkeuksellisesti nyt sitten vasta perjantaina ulos. Mä oon vähän lomilla tuossa noin, niin siitä syystä sitten aikataulutkin menee vähän rullalle, mutta perjantaina just ennen joulua saadaan vielä loppuvuodelle hyvä katsaus, niin ei sitten teidän tarvitse lähteä sitten ihan tyhjin käsin treidailemaan sinne välipäiville. Muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja nähdään seuraavalla kerralla. Morjes! Hyvää itsenäispäivää ja hyviä treidejä! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.